reissu oli sitten työkomennus Slovakiaan. Siellä mä tötöilin aika pahasti ja tulin humalassa kotiin tuomisena Riittalle koru ja hajuvesi, mutta Riitta ei oikein siitä sitten lämmennyt. Lähdin sitten nukkumaan ja aamulla ankara olotila, krapula ja odotin siinä, että Riitta tulisi nyt huutamaan. Tulisi huutamaan ja löysi vaikka metrisellä halolla hetken aikaa. Kun se oli vähän niin kuin anteeksi anto, kun se oikein huusi. Ja mä sitten olisin myös, että anteeksi, että, ja teen kaikki mitä se pyytää. Vähän semmoinen niin sanotusti luppakorva siinä hetken aikaa. Muutama viikon. Ja se otti oikeastaan kaikista kipeitä. Just se, että mä olin niin kuin ilmaa siellä. Sitten voidaan yrittää käydä semmoisia yhteisiä keskusteluja, että molemmat on paikalla ja mietitään, niin kuin kumpikin saa kertoa, että miltä se hänestä tuntuu ja mitä hän haluaisi, että kumpikin tulisi sillä tavalla kuulluksi. Siitä voi syntyä semmoinen polku, mistä löytyisi sitten joku raittius. Tämä naishenkilö, kenen kanssa mä silloin juttelin, niin hän kertoi hirveästi omakohtaisista kokemuksista, mikä totta kai tuo siihen meidän välille sen, että ihmisiä tässä ollaan molemmat. Ja tavallaan siinä mä vaan kuuntelin vähän silleen huulipyöränä, että no ei mun elämä ole noin rankkaa, että ei me olla noin syvällä ja näin. Mutta kuitenkin sieltä saa sitä semmoista perspektiiviä ja ajattelemisen aihetta, että okei, ei välttämättä nyt, mutta jos mä annan asioiden tapahtuu vaan, niin saattaa olla se kaunis päivä, että mä huomaan, että mä oon samassa tilanteessa kuin tämä ihminen, kenen kanssa mä keskustelin. Ja haluanko mä nähdä sen päivän tapahtuvan, niin en. Vai voinko mä tehdä sillä jotain? No voin. Ja vaan omalta osaltani. Ja taas ajattelemalla vaan parasta. Vaikka se on itsekästä ajattelu kyllä. Ja varmasti monet ympärillä olevat tuomitsee ja on kärkkäitäkin mielipiteitä. Mutta aina ihmissuhteissa, missä on vaikka varsinkin pariskunnat, niin siinä on vaan ne kaksi ihmistä, jotka sit loppupeleissä tietää, mitä heidän välillä on. Ja niin sellaiset ulkopuolisten kotkotukset on ihan hyvä sulkea ja tehdä omia päätöksiä. Mutta silloin, jos puhutaan vakavasta ongelmasta, niin silloin on hyvä kuunnella niitä muitakin ja miettiä tosiaan mahdollisia seurauksia ihan sit niinku vakavastikin. Joskushan riippuvainen ihmisen parashan on se, että suhde katkaistaan kokonaan. On lupa lähteä siitä suhteesta ja se irrottautuminen, se voi myös itsensä lisäksi pelastaa tämän riippuvuudesta kärsivän henkilön. Koska hän on silloin, kun joku suhde päättyy, niin hän on joutunut katsomaan jotain seurauksia, mitä se oma vahingollinen riippuvuus tuo. Sitten Riitta oli viimeisillä raskaana 3. kertaa ja mä tulin perjantai-iltana 1000 päissäni kotia ja sanoin, että mä lähden nyt poikien kanssa saunailtaan. Ja Riittalle riitti. Se pakkas mukulat ja tavarat ja muutti siskonsa. Sen mä oon kokenut parhaaksi ratkaisuksi, että on muutettu niinku erilleen. Et kuten sanonut, että älä anna mun olla sun niinku, hauskanpidon tiellä, niin kyllä se sitten siinä kohtaa on varmasti ollut aikaa ajatella, niin se on sitten niinku lähentänyt meitä. Ja ei se niinku ihan semmoisessa täydessä niinku harmoniassa ole tietenkään tapahtunut, että onhan tuommoinen pois muuttaminen iso ja se on kuitenkin niinku hajottavaa. Mutta kyllä se nyt on tässä niinku todettu, että se on ollut paras mahdollinen ratkaisu, että ei siinä mitään muutosta olisi muuten tapahtunut. Et jos sä ajattelet sitä kautta, että toinen on sairas ja sä tietyllä käyttäytymismallilla mahdollistat sen toisen, vaikka sitten sen juomisen ja siitä ei vaan puhuta tai että annetaan asioita, niin ei silloin tapahdukaan mitään, jos ei asioita uskalla nostaa pöydälle. Ja sitten kuitenkin, jos siitä sit seuraa ero, niin se on kuitenkin vaan ero ja sitten siinä säilytään niinku hengissä
kuin se, että tapahtuu jotain peruuttamatonta. Et helpostihan asiat sitten eskaloituu ja sitten kuitenkin, että jos toinen on päättänyt juoda itsensä tärviölle, niin kyllä se sitten lopulta tekee sen tavalla tai toisella. Mutta useasti tämmöinenkin ihminen saattaa herätä siinä kohtaa, jos tulee semmoinen, että haluaa ottaa itsensä niskastakin ja ei halua menettää sitä kaikkea hyvää, mitä ympärillä on.